Ja tervetuloa uuden videon pariin. Hamara on nyt klaarattu. Maanantai on vähän nukuttu univelkoi pois. 2 viikkoa matsia ja tällä videolla te päästä näkee, miten mä valmistaudun siihen matsiin nämä viimeiset viikot. Tänään ohjelmassa olisi seuraavaksi aamupuntti ja sitten iltapäivällä lukkopainitreenit, mutta sitä ennen nopea aamupala. Teo leukaan. Oli ihan nappiosuma. Joo, tässä on meidän oma pikku puntti. Ylhäällä on vielä vähän jotain, mutta kaikki kriittinen pitäisi löytyä tästä. Joo, tänään on tosiaan nopeuspunttipäivä jaettu silleen, että tänään on yläkroppa ja huomenna on alakroppa. No niin, siinä on nyt vitsi, me valot pois päällä. No niin. Joo, siinä tuli nyt aamun puntti klaarattuu. Vähän oli jotenkin tahmeen tuntusta. No eikä ollut mitään tahmeeta. Mä jaksoikin nää palojen sammuttaminen tää salilla on maailman isoin työmaa. Siinä oli puntti, vähän meni pitkään, vähän kesti kauan kun oli samalla toi katevan viikkopalaveri tossa noin kuulokkeissa pyörimässä. Mut nyt mä lähden himaan, syön vähän ruokaa, editoin YouTube-videoa ja sitten 16.30 tuun takas tänne lukkopainitreeneihin. Sit valmennan yhden ja sit lähdetään Terkun ja Roppen kaa avantosaunalle. Lights out! Uusia juttusarjoja. Kone hurisee niin maan perkeleesti. No joo, ei toi editoiminen ole ihan hirveän nopeata, kun mä en ole hirveän hyvä siinä. Sain kun sainkin nyt ensimmäisen videon, minkä itse editoin tuolla mun omalla koneella, niin sain painettua YouTubeen, eli siis nyt äsken painoin ton meidän Eurooppa-reissun vikan jakson YouTubeen. Ajattelin, että pääsisin vähän editoimaan jotain seuraavaa videoa, mutta en mä sitten ehtinyt, kun siinä meni niin saakelin kauan, kun ei toi mun tietokone edes toimi kunnolla. Ja nyt on sitten vähän kiire lukkopainitreeneihin. No ei nyt oikeesti, toivottavasti on ruuhkaa. Jos on kauhea ruuhka, niin sit on vähän kiire. Tällaista tää elämä on. Koko ajan ollaan menossa johonkin ja kiire kaikkialle. Hänellä on kylmä, perhana. Enkä ole vieläkään ehtinyt kunnolla siivoamaan autoa, mutta saakeli, täällähän on melkein pakkasta. Tässä pitää alkaa pikkuhiljaa saamari vaihtaa talvirenkaita autoon.
tosiaan saavuttu Kaupinojan avantosaunalle. Pitkä aikaan käynyt, viimeksi viime talvena. Täällä käydään perinteisesti kahden kovan kurkon kanssa. Nyt on laatuslattu. 80% lihaa. Meiltä siitä, että jos makkarassa on yli 60% lihapitoisuus, niin eikö se ole silloin steikki? Täällä on oltu. Joo, mä en oo ollut täällä vaan varmaan puoleen vuoteen. Porukkahan kyseli, että missä Juuso oikein on. Niin, se on lauteilun kaivattu. Cool. Joo, just siinä on. No niin, nyt on avanto suoritettu. Miten verkku meni? Meni hyvin, hädät kävi monta kertaa pulahtamassa. Perkele, ei otettu muuten härkien Se ei otettu hitto. peiliselfiä. Jengihän voi luulla, että ollaan käyty hiirien vuorolla. Niin. Mutta jos joku on joskus käynyt Kaupinojassa, niin tietääpähän sitten, että pojut on kierretty. Se on totta. Ja kuitenkin kysytte, että missä. Nyt on huppani tullut mallistoon. Tekää mulle DM, kun haluatte oman. Niin, siitä niin Werneri Hakkinen. Onko se sun IG? Oh. Joo. Werneri Hakkinen kaikista sosiaalisista medioista, paitsi itse asiassa YouTube taitaa olla rakasta. Sähköposti Werneri Hakkinen @pirha.fi. Joo, sieltä hakee omanne. Oli aika mukava käydä pitkästä aikaa avannossa ja yllättävän hyvin mä pärjäsin ja selvisin. Siellä on tosiaan, jos ei joku tiedä, Kaupinojassa on semmoset pojut noin 3-4 metrin päässä siitä portaista ja noitten kahden hullunkaan kun siellä käy, niin ne pojut pitää aina käydä uiden kiertämässä ja kyllä mä vähän koitin pistää hanttiin, mutta oli sinne sitten pakko lähteä uimaan ne pojut ympäri ja sydänkohtaus oli lähellä, mutta niin vaan ne saatiin kierrettyä. Löylyt oli taas tuttuun tapaan sellaiset, että oli olo kuin makkaralla grillissä. Joo, taas saa aloittaa päivän pikku tällaisella vihanhallinnalla. Lähdin tuossa aamulla yhdelle työkeikalle tähän näin vanhan asiakkaan pihaa siivoamaan. Ja no, ihan ensitöikseen sai aamulla maksaa 60 € Tampereen kaupungin parkkisakkoa jälleen kerran. Siis onko tää joku Tampereen kaupungin joukkorahoituskeino, että tehdään oikein sellaisia paikkoja, että tänne voi jätä tänne se sun, tähän laita auto ja anna sakkoa. Nyt vähän syömään ja sitten kisaryhmään. Okei, tänään lounaaksi olisi vähän perunamuusia, Tapolan mustaa makkaraa, polkkahilloa, jälkkäriksi, vähän jotain tollasta mustaherukkarahkaa ja sitten joku tämmönen metsämarja Red Bulli, en oo maistanut ennen. Mutta en ole pitkään aikaan syönyt mustaa makkaraa. Ja ennen kuin muutin Tampereelle, niin en ollut ikinä maistanut. 2020 kesällä maistoin ekan kerran ja olin heti myyty. Joo, vähän tuli nyt liikaa syötyä kyllä mustaa makkaraa. Vatta aivan täynnä ja nyt ollaan matkalla treeneihin ja nukuin tossa pienet päikkärit ja siltikin väsyttää aika kovin. Vittulainen perse. Joutuu nähdä sillä. Ja jälleen kerran päivä uusi. Kävin aamulla tossa
Ratinas Synlabissa ottaa verikokeet. Just että mulla on voimassa olevia verikokeita ja ensi viikolla on matsi, niin ne vois olla ehkä ihan hyvä olla. Ja oli niin nopea setti. Mulla oli 7.40 tyyliin kävin siinä. Ja, oli niin nopea setti, että mä olin jo 8 aikaa takas kotona nukkuus. Mut nyt ollaan matkalla salille. Siellä on Abdul Husseinin seminaari. Me mennään nyt siihen täksi päiväksi. Pääsitte sinne mukaan. Monster! Uusin yhteishyvä on täällä. Saat lehden. Perkele vahinko. Mulla on puluille, jollekin muille linnuille ruokaa. Ei puluille. Ne ei oo lintuja. Voi jäässä kädet saakeli. Niin, tervetuloa mun puolesta. Mä en lähti sen hirveän kauan. Mun tehtävä on tehdä hyökkäys, jonka mä päätän sit siihen, mä tuun jalkoihin tai bodylockiin ja teen sieltä taada. Mä liikun tässä ihan kun mä sparrattais. Härnään, sit mä tuun. Enää siis sinne jalkoihin. Sieltä. Mikä vahva, mikä haluatte tehdä vielä toistaiseksi? Hyvä, lähdetään tekemään 1, 2, 3. Hei, mä näen itteni, mulla on tukka vähän sekaisin. Mä oon niin kiusallinen kaveri, oikein. Espoon kehaiden somevastaava hashtag kiusallinen kameran edessä. Niin, sen takia mä oon kaveran takana. Se irti seinästä ja nyt mä voin lyödä ne kädet täältä heti yhteen ja takas seinälle hyvä paine. Ja niin kuin huomaatte, kun jalat työntää koko ajan seinää kohti ja nyt mä lähden astumaan täältä mun etujalan tänne kaverin lantion alle. Nyt kaikista simppelein on se, että mä lähden raahaan kaveriin. Mä lähden raahaan kaveriin tänne pitkälle näin. Täältä mä voin pelaa näitä käsiä pois. Näin. Nyt me ollaan aika hyvässä positiossa lyömään. Boom. Hyvä, 1, 2, 3. Mulla on isompi kamera kuin mulla. Sulla on isompi jotain muuta kuin mulla. Oi vittu! Ai vittu, tulee vekki. Tulee verkki. Aivan. Eikö vaan se vaan? Joo, eka treeni done. Käytiin äsken tuossa Stolperissa syömässä. Ja nyt mä vähän käppäilen tässä näitä ruokalaskeja ja pian toiselle treenille. Jatkutaan. Mä liikutan. Näin. Pääskää kun liikutaan. 1, 2, 3. Sami hyökkää ekana. Taakse. Näin. Sitten kun lopettaa, mun tehtävä on heti hyökätä. Hyvä hyökkäys sinne päälle. Hyvä, lähdetään tekemään 1, 2, 3. Jos saa 1, 2 äänellä irti. Ja nyt on taas teet saman, mä astun. Sitten takailla kaveri taas. Saman. Boom. Ja mä astukin tänne. Nyt mä oon tosi hyvin tää. Jos on lantiolla ja jalan takana, niin mun tarvitsee tästä kun lähtee paikkaan. Mä lähden jotain tänne almiin.
Abdul Hussein, Suomen taitavin vapaa-ottelija of all time. Miten menee? Hyvin. Oli kiva tulla Tampereelle pitkästä aikaa. Joo, sä olit tänään vetäis meidän seminaariin. Miten onko se ollut siistiä? Sä oot nyt vetänyt, oliko se toinen seminaari? Toinen seminaari kaiken kaikkiaan ja oli tosi siistiä. Täällä oli tosi paljon jengiä, joku 75 about. Niin huikea määrä jengiä ja kaikki teki oikeasti innostuneesti, niin kaikki tekniikat kiinnostuneesti oppi ja sitten oli eniten ehkä siistiä nähdä miten sparreissa monet tuli sanoa, että toi onnistui, niin se on tosi kiva. Joo, se on se TKA-efekti, jengi saapuu paikalle. Ei tarvitse sanoa järjestyksessä, mutta ketkä on sun mielestä Suomen top 3 valmentajaa? Mehis, Josa ja Akram. Okei, solid. Aika lähellä omaa listaa. Sitten, et saa sanoa ittees, koska me tiedetään, että se on oikea vastaus, mutta sun jälkeen, kuka on sun mielestä Suomen historian taitavin vapaa-ottelija? Ei tarvitse olla menestyneen, taitavin. Niin kuin taitotasoltaan, niin Tipi oli aikoinaan aika hiton taitava. Joo. Ja on vieläkin, mutta siis niin. Tipi. Sitten tietysti Joni Salvaara, yksi monipuolisempi ja opettanut muakin kaikkea. Niin kuin siitä tietää just, että se on niin monipuolinen, kun pystyy opettamaan joka osa-alueella kaikkea hyvää. Sitten Omar Tugarev, vaikka matseissa ei ole näkynyt hirveästi pystyy, niin sitten kun Omar päättää, että hei nyt mä potkunyrkkeilijä, se on yksi parhaimpia siinäkin. Siinä tulee nopeasti 3 taitavin mieleen. Sitten vielä viimeinen, äijä on kuitenkin syvällä tässä vapaa-otteluskenessä, niin jos sun pitäisi nostaa 2-3 tällaista ei vielä ammattilaista, ketkä vois olla sellaisia prospekteja. Kaikki tietää nämä uudet ammattilaiset, ketkä on ollut Ice kaikkialla. Niin, ketkä on sellaisia, ketkä ei ole vielä siirtynyt, mutta... Ai vitsi, nyt on paha kyllä tälleen nopeasti heittää, mutta tälleen, mitä itse on seurannut vierestä, niin oma treenikaveri Eetu Ekebom aina salilla treenaa ahkerasti ja näin. Ehkä matsit ei mennyt just sillä kun pitää, mutta se on pitkä prosessi. Sitten kun sen saa kuntoon, niin Eetu tekee kyllä pahan jälkeen. Sitten Richard Kallioniemi treenaa kanssa ahkerasti, tosi kova junnu. Sille propsit, mä diggaan sitä äijästä. Ja sitten Juuso Renfors, hiton taitava, monipuolinen, kun pysyisi vaan terveenä ja pystyisi reenaamaan koko ajan niin ehjänä ja terveenä, niin Juusokin on itsellekin tosi vaikea sparrikaveri silloin, kun se on ihan skarppina. Kiitos paljon. Ei ollut maksettu. Ei mulla ole varaa maksaa Ampalle. Kiitti paljon. Kiitti. Okei, se alkaa nyt sitten olemaan treeniviikko pikkuhiljaa paketissa. On kyllä ollut sille suht raskas viikko oikeesti, että vaikka en ole kuvannut kaikkia treenejä, niin aika lailla alkaa olla semmonen 11 treeniä tälle viikolle nyt paketissa ja mä menen tästä lopettelee iltaa Verkun ja Roni Ylimäen kaa Kaupinojan saunalle vähän rentoutuu. Joo, tää oli tämmönen viikko ja tämmönen video. Kiitos, että olette katsoneet taas kerran videon tänne asti. Muistakaa tykkää, muistakaa kommentoida, pistäkää kanava tilaukseen, jos ei se vielä oo. Ensi viikolla alkaa kisaviikko, muutamat treenit siinä eka. Käydään myöskin vähän kääntyys Katevan päämajassa alkuviikosta. Ja sitten perjantain aamun lähdetään Vironmaalle Pärnuun kohti. Kiitti, moi!